Oikein mukavaa päivää. Tervetuloa Radio Turku taajuudelle. Tänään on odotettavissa poutainen ja lämmin syksyinen päivä. Jos sinulle tulee vieraita Turkuun muualta, vaikkapa ihan ulkomailta asti, niin mitä haluaisit vieraallesi näyttää? Tätä olen itse monta kertaa aprikoinut ja ihmetellyt. Jos Turkuun saapuu laivalla, niin siellähän se nököttää sataman vieressä yksi suurimmista nähtävyyksistä, Turun linna. Yli 700 vuotta vanha linna on Turun ja koko Suomen hienoimpia nähtävyyksiä. Ja onhan meillä Turussa myös Suomen kansallispyhäkkö, Turun tuomiokirkko, vain parikymmentä vuotta nuorempi kuin Turun linna. Joen ravintolalaivat ovat aivan oma lukunsa. Ja rantakadut. Parempaa ajanviettokohdetta on vaikea löytää. Ja onhan meillä legendaarinen kauppatori. No sen 2018 alkanut remontti on näin herran vuonna 2021 edelleen kesken. Aivan mielettömän hyvin asioista perillä olevat lähteet kertovat, että jo vuonna 2022 on valmista. Kaikki tietävät, jopa tamperelaiset, että Turku on Suomen vanhin kaupunki ja myös entinen pääkaupunki. Ja useiden mielestä Turku on joka tapauksessa Suomen kulttuuripääkaupunki. No, moro. Olen tulossa. 5 minuuttia matka vielä. No, moro. Блин. Вы русская? Что? Ну, я подумал, вы русская. Ну, я услышал, что вы что-то по-русски сказали. Послушайте, я не знаю, как вас там по имени, но если человек говорит по-русски, это еще не значит, что он из России. Извините, я просто... Да, расслабься. Я опаздываю на собеседование, лифт сломался. Я уже опаздываю. Я тоже шел на встречу с клиентом. Да здесь нет сети. Странно, конечно. Наталья. Кто? Да никто. Меня зовут Наталья. А, извините. А я Николай. Коля зовут. Послушай, Коля, давай сразу с тобой на «ты» перейдем. А то, когда ко мне на «вы» обращаются, чувствую себя какой-то старушкой. Хорошо. Гуд. О, походу, скоро выйдем отсюда. Некуда уже спешить. Я опоздала на 30 минут. Можно уже и не идти туда. Хорошая работа-то хоть. Да я и не знаю.
Сейчас безработная, любая работа на вес золота. А давно в Финляндии живете? То есть живешь? Ну, лет 15, наверное. Точно, 15 лет. А я совсем недавно приехал. Буквально год назад. Да? И как приехал? Да я по работе приехал. Изучал в Питере финский язык и культуру. Потом я на фирму устроился, которая там сотрудничает с Финляндией. Ну и они мне предложили долгосрочную такую командировку. Ну и вот я здесь. Да? Ну и как тебе Финляндия? Да, мне всегда нравилась Финляндия. Вот это вот тишина. Ну да, тишины здесь очень много и очень скучно. Почему? Я так не думаю. Ну, делать здесь нечего, некуда сходить и не с кем пообщаться. Да вроде много с кем можно пообщаться. Люди-то разные. Ты это про финнов сейчас? Слушай, нет. Не, с финнами вообще общаться невозможно. Не хочу. А я всегда общаюсь с финнами. Они такие разные бывают. Слушай, но они нас, русскоязычных, не любят. Да я тоже так думал сначала, когда познакомился с этой финской культурой. Но потом я понял. Они точно такие же люди, как и мы. Там со мной действительно приключилась одна интересная история. Это был первый раз, когда я сюда, в Финляндию, приехал. Слушай, но истории я люблю. Рассказывай, Коля. Да, эта история, она, наверное, тебе скучной покажется. Ой, не переживай. Все равно тут сидим. Да этой истории всего год. Я тогда первый раз приехал в Финляндию. Ну, я тогда совсем чуток говорил на финском, но отнюдь вообще не все понимал. Я там в Фейсбуке познакомился с одним другом в группе. Группа, где русские, изучающие финский язык, общаются с финнами, которые изучают русский язык. Ну, как-то так. А, ну, поняла. Я решил приехать в Финляндию тогда. Познакомиться с этой финской культурой. Мне просто стало интересно. Как вот финны на даче время проводят? Я даже, кстати, такое маленькое исследование писал на эту тему. И мне захотелось узнать, как это все здесь вообще происходит. Когда я пересек границу, я охренел. Как будто я в другой мир приехал. Это природа. Это зелень. Это чистота. Это тишина и спокойствие. Ну да. Обычная Финляндия. Я сразу влюбился в эту страну. Ну и что такое тут удивительного ты увидел? Да не знаю. У меня появилось такое чувство, что я хочу купить домик где-нибудь на берегу озера, ну или в лесу, и провести свой остаток жизни там. Ну шо, приехали? Ау! Хлопчик, приехали, говорю! Что случилось? Говорю, приехали. Давай полтинники шуруй. Мне еще в Питер обратно ехать. Спасибо. Китас. Ага, китас. Итак, с удовольствием. Дороги в Финляндии безопаснее, чем на Всю дорогу ехал, ехал, думал, что это за машина такая, где я ее уже видел. А это? Это такси де Марсель из фильма. Смотрел фильм? Да-да-да. Полная копия. Да-да-да-да-да-да. Ты, кстати, даже на этого главного героя похож из фильма. Ладненько, поехал я в Питер, дорога дальняя.
Смотри, ничего не вычуди. Это Финляндия. Это тебе, ладно, брат, не Россия. Спасибо, давай. Добренько, давай. Да меня этот Яло встретил. Ну, этот мой друг из там, Фейсбука. Яло? Такое имя? Никогда такого не слышала. Морьеста! Moi, mitä kuuluu? Tosi hyvä. Entäs sinulle? Tosi hyvä kuuluu. Mä puhun vaan vähän venäjää, vaikka olen opiskellut pienen hetken. Mä en puhu suomi myös. Olen opiskellut vain vuosi. Englanti? Okei. Okei. I bring you to the mökki. Boys, ask us something to grill. Sausage or something, then we need the gas. I know, Finnish people like sausages. Yes, always and always. I can buy couple of packages. I go to him my car, and you go to buy some sausage or something grill. Radio Turku. Oikein mukavaa päivää. Tervetuloa Radio Turku taajuudelle. Well, finally we see. How long have we been chatting on the Facebook? I don't know. Maybe 2 years. I always wanted to see Finnish cottage culture. We in Russia have many different fantasies about a Finnish mökki. Really? For example, what? We know you love fishing is sauna. I love sauna. I love sauna. And I like beer too. You know, when I see a salmon in a shop, I imagine how Finns smoked it straight in the yard of big detached house. And what about your luonto? Look at this. These rocks, these trees, this road. Clean everywhere. Just like I came to a different world. Да, вообще пипец. Мита? Miksei meidän ihmiset voi elää näin? Miten? Да, забей. Where are we going? We are going to my friend's cottage. Okay, where is this? It is about 20 kilometers from Turku. You wanted to know mökki kulttuuri? Yes, of course. So I bring you to the mökki kulttuuri. Hieno. 100-vuotias Turku on päässyt jopa The New York Timesin matkamainintoihin. Yhtenä kohteista, johon kannattaa matkustaa, kun se koronapandemian jälkeen taas on mahdollista. Nikolai, tää on Jukka-Pekan mökki. Jukka-Pekka, morjesta! Moro! Jukka-Pekka. Voit sanoa mua JP:ksi. Nikolai. Mitä tarkoittaa JP? Se on mun nimi. Se on nimen kaksi ensimmäistä alkukirjainta. Suomessa sanotaan niin. Aa. Puhuuko se suomea? Puhun, mutta ei hyvä. I have studied Finnish in the Peter. What? Mikä vittu se on? Peter. What the fuck is that? Pietari. Näin me sanomme venäjäksi. Me ei sanota täällä näin. Mitä vittua säkin siinä hitti seisot? Puomisit, saatanaa! Подожди. То есть он был зол или агрессивен, этот твой, как его там, Юкка-Пекка? Как мне с первого раза показалось,
Спасибо, хозяин. Николай. Venäläinen. Ootko sä Tšernobylistä? Tšernobyl. Tšernobyl on Ukrainassa. Minä olen Venäjältä. Sama se. Se on eri maa. Meillä sanotaan, että ryssä on ryssä, vaikka vois paistais. Apua! Apua! Кто кого душил и зачем? Да это Пекка там. Держал за горло какого-то человека. Päästessä hintti irti. Mä selvitän sen kanssa asiat myöhemmin. Satana! Mä soitan poliisit! Mä tiedän susta kaiken! Sä lähdet välittömästi istumaan! Mene nyt kotiin sit, satana hintti, ennen kuin taas sattuu. А, так это сосед был? А я тогда и не понял сначала. Älä siitä välitä. Se ei puhu paljoa. Sen nimi on Pekka. Jukka? Pekka? Jukka Pekka? Hä? Teillä on kaikilla samanlaiset nimet. Venäläisillä kaikilla äijillä on. Joko äijillä Nikolai tai Sergei. Ja M:llä on nimi Ludminoe. Ihan sama. Mennään grillaamaan. Mennään syömään. Mitä vitun makkaroja nää on? Äijä ostanut jotain saatana jauhomakkaroja. No eihän mie niitä ostanut. Silloin kun mä olin tankkaamassa, niin Nikolai haki ne sieltä huoltoasemalta. Ei äijän vätys! Milloin sä leikkaat ton saatanan nurmikon? Sun piti tehdä se viimeksi eilen. Joo! Hei, Iipe. Toivottavasti me ei nukuta. Tänä yönä sun talossa. Mä ihan vitu loppu naisten huuto. Ja ollaan tää tässä mökiin niinku viimeks. Ja ollaan vaan. Hei, ruskipoika! Iipe on ainut suomalainen, kenellä on mökkitalo naapurissa. Подожди. Ты меня извини, конечно, что я все время перебиваю. Но как такое может быть? Чтобы дача у Фина была по соседству с его собственным домом. Да, я тоже сначала удивился. Но оно так и было. Яугумаккарат. Thank you.
Pekka, otatko? Nikolai? Onko tämä viski? Se on leikattua konjakkia. Se on jaloviinaa. Ai saatana! Tämä on aito suomalainen tuote. Ei ole. Leijona, se on ainoa suomalainen tuote. Ei ole. Leijona pultsaretten juoma. Tämä on ainoa oikea juoma, mikä sopii joka tilanteeseen. Sodan aikana jallua kutsuttiin leikatuksi konjakiksi. Minkä sodan aikana? Silloin kun suomalaiset sotivat natsien kanssa samalla puolella. Viimeksi tapoitte melkein naapuri. Ja mun piti sitä anteeksi pyytää. Helvetti sit. Miksi vitus toi ämmä aina niin saatana kiukkuna? Ei kun me sodittiin ryssiä vastaan meidän itsenäisyydestä. Leninhan antoi teille itsenäisyyden. Meillehän syntyy ihan mielenkiintoisia puheaiheita. Mä veikkaan, että jalluja saunaattaa siihen. Jalo, mitä tarkoittaa ryssä? Se tarkoittaa venäläistä ruotsiksi. Ah, miksi te puhutte ruotsia? Suomi on kaksikielinen maa. Ryssä? Да я слышала. Когда-то. Что это значит? Это русский на шведском. Juoksääs jotain? Да. Водка. Оллута. No problem. Venäläinen водка. Ehkä ainut hyvä asia, mikä on Venäjällä. No, kohta mä opetan sut juomaan suomalaista. Tossa. Tiesithän, että venäläiset otti osa Suomen maista sodan jälkeen? Kyllä, tiedän. Mä ajattelin, että Venäjä on vapautunut Eurooppa natsiesta. Vitut! Kyllä me härjettiin natsit täältä Suomesta ihan itse. Oikeesti? Luuleeko Venäjällä, että niin kuin Suomi hyökkäsi ensin Neuvostoliittoon? No, joo. Ei saatana! Ei saatana! No rupeepa sinäkin jätkä ryyppäämään.
Täällä te Suomessa otetaan vähän keijoa. No niin. No kätä. Ai saatana. Ai vittu. Ai raikas. Perkele. Toisi kuuma täällä. Haluatko kuulla saunavitsiä suomalaisista ja venäläisistä? Joo. Suomalainen ja venäläinen meni saunaan. Venäläinen kuoli. Я не понял. Нет, понимай! Здравствуй! Тиболов! Здравствуй, хорошо! Нет! Руки вверх! Здравствуй, хорошо! I didn't get it. Tämä vitsi on syntynyt, kun oli saunakisat. Finaalissa suomalainen ja venäläinen kisas voitosta. Venäläinen kuoli sinne kesken kisaa. Se, mikä tässä oli kaikista huvittavaa, niin palkintona oli harvian kiuas. Ei ole ikinä kuullutkaan. Et tietenkään tiedä. Ei Venäjälläkään puhuta tapiosta. Mites sodan kanssa? Nazdravia. No niin, otas tosta. Jaloviina. No niin, saatana hitti. Nyt aletaan saatana saunomaan. Ei saatana, tossa on sulle saatana ryssää vittaa. Sii, ota tosta saatana. Perkele syöulotan. Kunnolla ota tosta saatana. Voinko minä paljon eilen? Paljon. Nikolai, tuu syömään näitä sun saatana jauhomakkaroit. Syöttekö aina makkaraa? Vai grillatte jotakin muutakin? Joo, toki. Mutta makkara on suomalaisille jotain omaa. Suomalainen kulttuuri. Junttien ruoka. Hyvin sopii meille.
Hei Nikolai, siis opiskeleksä Pietarissa suomen kieltä? Kyllä, kyllä. Opiskellut vuoden. Mä lupaan, että tänä viikonloppuna mitä on täällä, niin puhut parasta suomea. Hyvä. Saiko keksi joku suomalainen nimi? Unat hetkeksi se sun saatana ryssä nimessä. Mikä olisi Nikolai suomeksi? Niilo. Totta muuten. Niin. Niilo. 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 Totta. Niilo. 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 Siinä on kaksi iitä satana ääliö. Niilo. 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 Там две и. Nikolai. Anteeksi Niilo, opiskelee suomen kieltä ja suomalaista kulttuuria. Siksi hän menee tänne, että hän saisi rauhassa opiskella, mitä on suomalainen mökkikulttuuri. Hei Alo, mä muuten unohdin kysyä, mistä sä tunnet tän Niilo? Jalo opiskelee Venäjää ja Venäjän kulttuuria. Ne on niinku kirjakavereita. Osaatko sä saatana hitti puhua jotain vitu Venäjää vai? Totta kai. Kerro mitä osaat. Babuskaa. Mikä? Babuskaa. Sano joku toinen. Navstrajovia. Mikä vittu se on? Navstrajovia. Perestroika. Satsrisbu. Satsrisbu. Ei saatana. Vittu mikä ääni. Ei saatana. A, tak это он изучал русский язык? Да. Но что-то как-то у него не очень получалось. Sulla kävi onni, Niilo. Tää on suomalaista kulttuuria parhaimmillaan. Olisi kiva mennä kalastamaan kanssanne. Todellakin käydään kalastamassa. Mutta sä halusit tutustua mökkikulttuuriin. On kaksi eri tapaa viettää aikaa mökillä. Perheen kanssa. Tai sitten kavereiden kanssa. Sulla on tässä nyt paras aika viettää aikaa mökillä. Eli kavereiden kanssa. Lupasit leikata ruohon. Voitko tehdä sen ennen kuin mä kuolen vanhuuteen? Näetkö sä, Niilo? Tämmöstä se on, kun ottaa perheen mukaan. Ihan kurapaskaa. Toi huutaa toi ämmä ihan koko ajan. Joo, joo, mä hoidan sen! Aivan varmasti hoidan! Vitu ämmä, saatana. Perkele! Tämmöstä saatana kurapaskaa tää on. Tänään mä näytän sulle, miten vietetään aikaa ystävien kanssa mökillä. Sen mäkin haluun nähdä. Niilo, tykkääkö uhkapeleistä? Minä ei pelaa uhkapeliä yleensä. Tänään. Mä opetan sua pelaamaan. Me ei pelata rahasta. Me tehdään tehtäviä, jos häviää. Mitkä tehtävät? Meillä on täällä paljon tekemistä. Pitää leikata kaislikkoa. Kantaa puita saunaa. Eiköhän me jotain keksitä. Nurmen leikkuuta sun muuta. Okei. Okay. Pelataan. Ootta. Äijä, joku suomalainen. Nyt ei voi enää sanoa, että sä oot venäläinen. Tovereis! Pekka, pelatko? Mulla on ollut ongelmia teräaseiden kanssa mapassa. Jalo! Jalo! Mä vedän saman tien. Ei jalo nykerkä.
Periaatteessa Pekan ei tarvitse enää pelata. Se sai jo 10. Sit kun saa 10, niin voittaa. Hei poika, nyt mä näytän sulle, miten heitetään tikkaa. Mä oon 27. No niin. Ota tän. Ota näin. Kaislaleikkuri. Kaislaleikkuri. Kyllä. Meet tonne veteen ja rupeat leikkaamaan tuolta reunoja pitkin. Ei sinne kauemmas nytte. Just sinne. Anna mennä sinne kauemmas vaan. Ala vetää. Leikkaa sitä saatana kaislikkoa nyt siellä kunnolla. Panitsit ryssän töihin. Juu, juu. Me sinne kauemmas siitä. Kato, me oltais muuten jouduttu itse se hoitaa. Я, кстати, в холодной воде голый камыши убирал. Слушай, мне кажется, твои друзья просто решили воспользоваться тобой. Николай, sanos joku malja venäjäksi. Nazdarovia! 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 Ei, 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 ei. Se on Hollywoodin elokuva malja. No mikä se sitten oikein on? Ensimmäinen malja on zastrechu. Zastrechu! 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 Se tarkoittaa tapaamisella. Toinen malja on za roditelei. Zaraskikkeli! Sarajevo! Se tarkoittaa vanhemmille. Vanhemmille? Joo, vanhemmille. Joo, vanhemmille. Ja kolmas malja on za любовь. За любовь! За любовь! За любовь! За любовь. За любовь. Se tarkoittaa rakkaudelle. Rakkaudelle. За любовь. Nazdarovia. Mikäs semmonen yleinen niinku maljannosto venäjäksi on? No yleinen malja on budem. Budem. Putin. No se tarkoittaa olemme, eli ollan. Putin. Nazarezgu. Слушай, а ты уверен, что именно в этом порядке? Тосты идут в русской культуре. Да, я и не знаю. Да и похрен как-то было. Основные тосты-то я сказал. Да. Meillä Suomessa on hölky-kölky. Hölkyn-kölkyn. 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 Hölkyn-gölgyn. Hölkyn-kölkyn. Gölgyn-hölkyn. Hölkyn-kölkyn. Hölkyn-gölgyn. Hölkyn-kölkyn. Hölkyn-gölgyn. Hölkyn-kölkyn. Hölkyn-kölkyn. Nazdarovia. Tämä on suomalaista mökkikulttuuria parhaimmillaan. Ota vähän maljaa. Ollaan syöty hyvin. Ja kohta pelataan vähän korttia. Pelataan tietenkin tehtävästä. Nazdarezbu. Mikä oli seuraava tehtävä? Mä en halua enää vetää. Se on kulma. Mitä jos häviää menee naapurin luo ja pyytää vaikka rahaa lainaksi? Ois kiva, kun sinä menisit pyytää sitä rahaa. Nazdarezbu. Päätetty! Häviä menee alasti naapuriin pyytää rahaa.
Голый к соседу пошел? Ну да. Слушай, ну капец вообще. Как я уже и сказал, что проигравший должен пойти голым, просить денег взаймы, да еще к этому соседу, которого Пекка душил. Но так как я проиграл, естественно, нужно было что-то еще придумать. Ну, приятно было познакомиться. Взаимно. Слушай, мне реально интересно, чем это все закончилось? Да, она скучная. Я уже никуда не спешу. Может, кофейку? Кофейку? Я угощаю. Ну ладно, пошли. Так чем закончилось твое наказание? Изначально были условия там. Ну, типа, мне нужно пойти к соседу и взять у него денег взаймы. Mm-hmm. Но когда я проиграл, то правила уже изменились. Ой, Витя, мне тут тула. Капец. Я сын Путина. Дайте денег взаймы. Руки вверх. Давай, давай. Я сын Путина. Дайте денег взаймы. Руки вверх. Давай, давай. Это мета. Я сын Путина. Дайте денег взаймы. Руки вверх. Давай, давай. Это Витто. Я сын Путина. Дайте денег взаймы. Руки вверх. Давай, давай. Одапа я этки. И чё? Я приехал в Финляндию на 3 дня посмотреть на культуру отдыха на дачах. И вот тут бежит за мной какой-то непонятный человек с косой. И скорее всего хочет убить меня. Если честно, то я чуть штаны не написал. Ну если не учесть того факта, что на мне штанов-то и не было. Подожди, как ты его за горло-то взял? Да, это не я был. Ei, anna olla. Nyt mennään. Mä muuten soitan poliisit. Подожди, я не поняла. И что, сосед даже в полицию не позвонил? Да, ага, конечно.
päivää. Mitä te olette tehnyt teidän naapurille? Ei me olla tehty oikein mitään. Toi naapuri Hintti halusi tappaa tämän meidän venäläisen vieraan, viikatteen kanssa. Me ei todellakaan haluta mitään kansainvälistä kriisiä. Onko jotain papereita? Passport, please. What's your purpose for the vacation? Minä haluaisin vain tutustua suomalaisten mökkikulttuuriin. Halusit tutustua suomalaisen mökkikulttuuriin. Valitsitte sitten Jukka-Pekan mökin. Ja kyllä se kulttuuria on. Jalo toiminut tänne. No, zdravia. Kato nyt. Toi saatana naapurihintti yritti tappaa meidän Niilon viikatteella. Kato nyt perkele. Ei tää nyt mitään ihan normaali ole. Niinpä näyttää. Kyllähän tässä on ihan kansainväliset kriisiainekset ilmassa. Milloin sun vuoro loppuu? Nyt. Meinaaks liittyy seuraa? Joo, voisin liittyä. Mä käyn kotoa aluksi, mä tuun sit myöhemmin. Okei. Okay. Mikä tämä oli? Tää oli hyvä naapuri. Ei semmonen runkku kuin äske. Venäjällä poliisit ovat vaarallisia. He voivat hakata sun ihan milloin vaan, ilman syytä. Mutta teidän maahan on paljon vaarallisempi. Siellä ammutaan ihmisiä joka päivä. Mä muuten katson yhtä ohjelmatelkkarista. Venäläisestä vankilasta. Vittu, sinun vasta vankilaa, hei. Entäs täällä? Meillä Suomessa se on hotelli, josta itse asiassa me veronmaksajat maksetaan. Että raiskaajilla on hyvä olla ja muilla kovilla rikollisilla. Kerropas mulle, Niilo, missä elinkautina on 14 vuotta. Meillä ihmiset varastaa miljoonia. Piilottaa ne rahat jonnekin. Menevät linnaan istuun. Ja sit kun ne pääsee ulos, ne rupeaa tuhlaa niitä kätköjä jossain Taimaassa. Oikeasti. Jyrki. Nikolai. Helvetin tyhmä venäläinen Hintti. Sullehan sanottiin, että sulla on suomalainen nimi. Niilo. Isoisäni nimi oli myös Nikolai. Hän oli Karjalasta kotoisin. Nyt se on Venäjän aluetta. No niin, Niilo. Nyt sä pääset ampumaan pyssyllä. Se, ketä saa vähiten pisteitä, tulee suorittaa tehtävää. Mikäs tehtävä nyt on? Se, ketä häviää, se joutuu leikkaamaan nurmikon. Okei. Okay. Jos saat 10, niin sit sä oot voittanut koko paskaa. Nyt me katsotaan, miten venäläiset osaa ampua. Vuonna 1939 ei ainakaan osannut.
Tostas! Kaksikymmentä, ei paha. Oi. 23. Oi. No niin, Ipe. Jos Nikolai saa enemmän kuin 20 pistettä, sä joudut leikkää ruohon. Säätänä. Tuskinpa joudu. Vittu sä sun mihinkään. Käyn mä heti hakeen ruohonleikkuriin. Vittu noi venäläiset osu satana mihinkään. Käy hakemassa. Ei vittu. Joo. Ei tästä yhtään mitään. Mulla on viimeinen mahdollisuus. Mä voin saada 10. Ei saatana, mitä mä en oikeastaan kesän ruohonleikkuriin. Oota. Mä voin saada 10. Ja sä, JP, joudut leikkaamaan ruohon. Yritätkö sä, saatana hintti, sanoa mulle, että mä häviän vai? Mitä jos me sovitaan semmonen homma? Jos sä saat 10, niin me leikataan kaikki nurmikot. Ja tarjoillaan sulle olutta niin kuin ravintolassa. Ja kerätään kaikki koirapaskat sun muut. Mut jos sä osu siihen 10, sit sä hoidat nää nurmenleikkuut ja kaikki. Ja kerää kaikki koirapaskat täältä pitkin tonttiin. Se sopii minulle. Kiinni veti. Mitä vittua? Ei saatana. Ei jumalauta. Hetkinen. Olutta, olkaa hyvä. Mä alkaa vituttaa toi saatana rotta. Hei! Töitä nyt! Arbeiten! Hei, anna olla. Veto kun veto. On vielä koiranpaskakin siivoon. Mennään hoitaa se homma. Töitä nyt, pojaa. Наконец-то я отправился на рыбалку с финнами. Мне показалось, что финны стали мне наконец-то доверять, так как взяли меня с собой на рыбалку, так сказать, впустили меня в свою компанию. И как я понял, попасть в их стаю было, блин, ой как непросто.
yhtään mitään kalaa ole, saatana. Katotaan. Tulee. Juu, täällä on kalaa niin vitusti. Vittu, katotaan. Возвращаясь на дачу, я почувствовал чей-то гнев, витающий в воздухе. Господи, из-за такой глупости с этой рыбы? Да ну нафиг. Moro, mitä juopot? Olisitte lähtenyt meidän mukaan. Eihän sulla ole kuin yksi vene. Naapurilla on toinen. No mites meni kalastuspojalla? Mä näin ihan vitusti kalaa. Mä sain ihan vitu iso ahvene, mut Niilo päästi sen menemään. Minä en päästänyt. Se lipsahti pois veteen. No niin, nyt tulee hei! Davai, tulee shit. Saatana. Juu, nyt tulee hei! Tuo se tänne, minä otan se, davai. Nyt tulee, iso kala tulee. Jipe ei tarvi, laita pois. Ei saatana! Ei se osaa pitää kalaa käsissään. Etkö se ole ikinä kalastanut vai? On mä ollut ja pidänyt kala käsissä. Miten se niinku pidi tätä kalaa käsissä, kun se pääs karkuun? No hännästä pidin. Kissalo häntä. Kalolo pyrstövitu uno. Kidukset ja sen jälkeen ylös. Ei saatana. Mennään helvettiin tänne, saatana. Anteeksi. Juu, Niilo ei tehnyt, että kalat tarvii pitää kiduksista kiinni. Voi Venäjä sun kanssas! Venäjällä kalastetaan vielä isompi kala. Missä? Minä en näe. Mikä Venäjä? No se lipsahti pois veteen. Jostakin syystä. Okei, loppu tää kinastelu. Jussi, sä saa kyllä sun silakkas myöhemmin. Ellei se lipsahtais pois käsistä. Yhtä juomapeliä. Mitä mukaan? Silloin kun mä opiskelin poliisiopistossa, me pelattiin tätä aina bileissä. Elikkä teillä on jokaisella juotava. Juu! Jokainen sanoo vuorollaan. Mä en oo koskaan. Ja jotain, mitä ei ole koskaan tehnyt tai on tehnyt. Jos on tehnyt, ottaa hörpy juotavasta. Tälleen nähdään, että sä oot vähän niinku kokenut. Siis pelin tarkoitus on aina sitä ryypätä. Kun mä oon kokenut kaiken. No niin, okei. Eli lähdetään ihan helposta. Mä aloitan. Mä en ole koskaan käynyt Venäjällä. Niilo on juonut perkele sieltä. Davai, anna mennä. Davai. Ihme korissa. Mä en oo koskaan harrastanut seksiä samaan aikaan kahden naisen kanssa. Ei saatana, kato tota. Väitäksä saatana hintti?
Et sä oot hässinyt kahden naisen kanssa samaan aikaan. Ei kun vittu munkin piti juoda. Vittu tuo, älä puhu paskaa. Seksistä puhuen. En oo koskaan harrastanut seksiä venäläisen naisen kanssa. Ihme. Minä en ole koskaan harrastanut seksiä suomalaisten naisten kanssa. Muutama kattarainen on tullut kaadettua. Mä en oo ikinä nähnyt jalo humalassa. Kato sen lärin. Mäkään oon nähnyt tuota pulteria ikinä kännissä. Mä en ole koskaan paininut venäläisen kanssa. Ihme. Poliisi tietenkin. Vitun kyttä. Mä en ole koskaan paininut karhun kanssa. Mitä? Ei vittu, Niilo, unohti, että meillä on juomapeli. Älä juo muuten vaan. Minä painin karhun kanssa. Siis sä oot paininut karhun kanssa. Missä ja milloin? Se oli kauan sitten. Se oli pieni koira. Mä en usko tota. Karhu olisi repinyt sut riekaleiksi. Jopa pieni karhukoiran penni. Niin kuin näet, ei pistänyt. Miten kuuluu paini karhun kanssa? Tärkeä on, ettei saa pelätä sitä. Peto tunte, sen ja voi käytä sitä sua vastaan. Mutta jos sä et pelkää sitä, sitten sinulla on aina etumatka. Silloin sä alkaa pelata sua. Venäjällä kaikki on mahdollista. Kumpi on sun mielestä kovempi? Venäläinen karhu vai suomalainen jellana? Sussi on kaikesta vahvoja. Ei maalla ole väliä. Siis susi ihan pieni peto. Karhu tai leijona repii sen riekaleeksi saman tien. Totta, se on pieni. Mutta se on fiksumpi kuin nämä muut. Fiksumpi? Miten vitussa? Karhu ja leijona ovat vahvoja. Susi heikompi. Mutta oletteko ikinä nähnyt sutta sirkuksessa? En oo nähnytkään. Jos on paininut karhun kanssa, niin sit voi painia munkin kanssa. Ala tulla sieltä, saatana hintti. Mä en painanut pitkään aikaa kenenkään kanssa. No niin, seuraavaksi säännöt. Vanha maalaispaini. Se kumpi joutuu selälle ja hävinnyt. Davai! Davai! Anna mennä! Älä huoli. Tää ei kestä. Mä sanoin sulle, ettei tässä kauaa kestä. Hei, Ipe! Saanko kokeilla vielä?
Anna tulla. Реально с медведем боролся? Ну, да, было дело. В России все возможно. Sä kävit selälläs, eli sä hävisit. Äijä veti kunnolla. Ei se ollutkaan ihan mikä rääpäle. Vittu se on oikeesti painanut karhunkaan.
Я хочу сегодня нести всякую чушь, потому что в этом кино все бухают. И пока моя женщина ходит в душ, чувак, так бывает, так бывает, чувак, так ай, бывает. Биту там ум. Оп, эй. Все бухают. Оп, эй. Так бывает. Оп, эй. Все бухают. Оп, эй. Так бывает. Jumalauta, oli hyvät vapaat. Ihan saatana hauskaa oli. Ei ole nukkunut kaikkina päivä pihalla. Muistaaks ees jotain? Äijä veti naapurin muijaa koko yö. Mitä sä oot tehnyt tolle runkku naapurille? Ei mitään. Sillä meni hermot. Se lähti johonkin. Se oli kyllä virhe. Niilo heitti omat verkot heti vesille. Tai oman ongen. Naapurin muija on kyllä helvetin kuuma mimmi. Kelpaisi itsellekin. Mut mä en oo painunut karhun kanssa. Hei Nikolai, supus lähtee kohta. Me rupeaa aikamoinen kiire jo hei. Täytyy varmaan syödä matkalla jotain. Joo, ei hätä. Niilo, perkelee. Mul tulee ikävä sua kohta. Niilo. Sit kun tuut Suomeen, niin tuu käymään meillä. Sulla on paikka aina täällä. Mut tulkaa tekin Venäjälle. Todellakin tullaan. Mäkin haluun painia karhunkaan. Ja muijat tykkää meikä. Suomen poliisilaitos kiittää. Muista käyttää heijastinta. Hei Niilo, mennään nyt. Alkaa olla aikamoinen kiire. Ei me oltukaan niin erilaisia, mitä olisi voinut kuvitella. Melkein ollaan samanlaisia. Тебе, конечно, не повезло, что ты именно так познакомился с финской культурой. Но есть много других людей. А эти были просто какие-то уроды комнатные, бомжи и алкаши. Ты знаешь, а я вообще не жалею, что именно так все произошло. Наоборот.
Мне даже как-то понравилось. Ну они просто бухали и издевались над тобой. Ну а вообще, прикольная история. Прям хоть роман пиши. Я как будто там с тобой побывала. Да. А таких уродов, финских, я в жизни никогда не видела. Прям как будто в другой реальности побывала. Ну ладно, Коля, мне пора идти. Увидимся. Когда-нибудь. Алло. Кто? Моро. Моро. Мита Кулу.